Hei, olen Binar Mustafa ja Vasemmistoliiton ehdokkaana Helsingin valtuustoon. Olen ehdolla, koska tarvitaan radikaalia muutosta ja voimaa kääntämään nykyinen poliittinen suuntaus. Ja juuri tällaista vasemmistolaista vaihtoehtoa minä edustan. Viime aikoina on karsittu tai uhataan karsia monia tärkeitä saavutuksia, niin palveluja kuin oikeuksia. Poliittinen kenttä on myös muuttunut suuresti. Kun oikeistopuolueet ennen edustivat porvareita ja ajoivat näiden etuja, niin nykyään maailmalla oikeistopuolueiden johto koostuu yhä useammin miljonääreistä, jotka käyttävät politiikkaa oikopolkuna omalle bisneksen teolle. Kohta ei siis voida puhua poliittisista puolueista, vaan poliittisista yhtiöistä. Suomessakaan ei ole vältytty siitä, että poliitikko on siirtynyt jonkun palvelun toimitusjohtajaksi pian yksityistämisen jälkeen. Vasemmisto on Suomessa kuitenkin hyvin mukana poliittisissa kamppailuissa ja sen toiminta on sallittu. Tämä ei ole itsestäänselvyys, sillä monissa maissa se ei ole lainkaan mahdollista. Siksi minä toivon ja odotan, että käytämme mahdollisuutta hyväkseen uudistusten ja aatteemme perimmäisen päämäärän saavuttamiseksi. Aloitetaan vaikka näistä kuntavaaleista. Kerron lisää ajatuksistani blogissani ja somessa. Peukuta Facebook-sivuani, seuraa Twitterissä ja käy kotisivullani. Kutsu myös tutut mukaan. Yhdessä olemme vahvempia.